mä oon tehty nyt mustasta villa kamlotista ja se on tämmöistä tiivistä ohutta villakangasta, joka on niin tiivistä, se on hieman tuollainen kiiltävä tuosta pinnastaan. Ja tuota, tässä on kesälomalla takana, niin on vähän napit tiukalla. No niin. Ja niin on, tässä on siis täällä halkio ja tässä menee sitten päällekkäin nämä, että kun tämähän jää nyt essu alle, että jos sattuisi käymään tämä liitikin lyhyeksi, niin ei muuta kuin, ei se haittaa, vaikka siellä on avonainen halkio, koska se jää essun alle. Ja nyt tässä on huomattava, minäpä vähän nykistään pyöräytäpä, että se elä itsekään seisomaan. No niin, no nyt on suorassa. Tämä rantalakeuden pukuhan tästä edestä aivan sileä, että jos katsotte, niin sehän näyttää aivan tuollaista suoralta hameelta. Mutta kun pyöräytään ympäri, niin se laajuus onkin täällä. Tässä on 2 kankaan leveyttä, eli 3 metriä kangasta, joka vetopoimutuksella vedetään tänne taakse. Ja siitähän tuleekin sitten aivan erikoista. Se ei ole mikään pikkutuppana. Minulla on sama hame, mutta punaisena. Tähän kuuluu 2 hametta, toinen on tuonne musta ja toinen punainen. Ja tässä myöskin on tämä sama laajuus. No sitten seuraavaksi siihen pannaan esiliina. Otapa esiliina. Anna-Liisalla on nyt tämä kaikista arvokkain 1700-luvun tämä on kattuunia, eli painettua puuvillaa. Näitähän tuotiin Intiasta. Länsi-Intian kauppaseura rahtasi niitä Göteborgiin ja sieltä ne hiljalleen kulkeutui sitten tänne pohjan perille. Ja juuri tämmöisessä painetussa pumpulivaatteessa se yksi heinäntekijäkin tavattiin ja sitä tietysti paheksuttiin niin kalliissa vaatteissa siellä. Turhamainen. Pukuun kuuluu 3 esiliinaa. Tämä kuviollinen kattuuni esiliina, jossa on tämä 1700-luvun malli näissä. Näissä on yleensä kukkia ja perhosia ja kaikkea semmoista kaunista. Ja minulla on tässä nyt tämä valkea pellava palttina esiliina. Ja sitten tässä olisi vielä semmoinen, jonka Leenan kuvissakin, se ei nyt enää näy, mutta on semmoinen tumman sinipohjainen kudottu. Pohja on pellavaa ja sitten silkkilangalla on ne pystyraidat. No sitten seuraavaksi otetaan röijy. Tähän pukuun kuuluu 2 huivia. Siis tuommoinen ruudulliseksi kudottu silkkihuivi, joka on tietysti se ostohuivi. Ja sitten tuohon tänne päin ennen kuin alat sitä röijyä värtää. Ja tämä voi olla sitten, näitähän ei juuri kahdesti samanlaisia ole. Jonkun aikaan saattaa saada samanlaista huivia, mutta siinä voi nyt käyttää sitten vähän omaa mielikuvitusta ja sillä, että se nyt vaan sopii näihin väreihin. Ja sitten minulla on tämä valkoinen tämmöinen samasta tuosta essun kankaasta, tämmöistä ohutta pellava palttinaa oleva huivi, jolla saa sitten aivan erilaisen ilmeen. Niin, tämä on nyt kaikista arvokkain näistä komein floreetista tehty tämmöinen kuvialliseksi kudottu villamohairkangas. Ja siinä on nyt tämäkin on niin kuin edestä suora, siinä ei ole yhtään nappia eikä hakasta eikä väkästä, vaan se suljetaan neulalla. Ja hihat on tämmöiset aika kapeat. Mutta takana sitten, jos nyt muistatte niitä viime kesänä täällä esillä olleita säätyläisten röijyjä, niin täällä on nämä samat pitkät komeat laskokset täällä takana.
Ja tämä nyt tietysti kaikista nämä kalleimmat ja arvokkaimmat ja näyttävimmät ja värikkäimmät kamppeethan on tehty häävaatteeksi. Morsianhan se on puettu komeasti. Sitten kun niitä on jäänyt, niin tietysti niitä on käytetty myöhemmin näitä vaatteita ja vähän lisäilty. Elisabetta Puodinmäelläkin oli verkahameita ja pellavahameita ja painettua pellavaa ja satiinia ja kaiken karvasta kyllä siellä on ollut tuota komerossa mistä ottaa. Minulla on tämä aivan samanmallinen röijy nyt tästä mustasta samaa hamekangasta periaatteessa kuin täällä Anna-Liisan hame, niin mulla on tästä röijy. Ja tässäkin on nyt sitten aivan tämä samat laskokset selässä. Ja sitten tässä on niin kuin mahdollisuus vaihdella näitä osia, että nythän monesti sitä pohditaan, että voiko kansallispuvussa mennä hautajaisiin. Tämähän käy äärimmäisen hyvin hautajaisiinkin, jos minä pistän tähän mustan hameen ja minulla on nämä valkoiset varusteet. Niin eipä kukaan sitä moiti. Minä voisin vaihtaa sitten vihreät sukat. Tähän pukuun kuuluu punaiset tai vihreät sukat. Ja tietysti ei se nyt haittaa, vaikka mä menisin punaisessakin hameessa, riippuu kenen hautajaisiin. Mutta tietysti tästä tulee hyvin arvokas silloin, jos tämä on vaan mustavalkoinen. Myssy on sitten tietenkin se, joka kuuluu aikuiselle naiselle. Hiustenhan pitää olla peitossa. Tämä tykkiosa, joka täällä on, niin sitten täällä sen tehtävä on peittää hiukset ja tämä tykkiosan historiahan on huivissa. Siis huivia on alettu muotoilla ja sitten on tullut tämä tykki ja sitten tämä koppa on vasta sitten myöhempää keksintöä. Tämä on 1700-luvun säätyläisiltä ja se on sitten siirtynyt myöskin talonpoikaisväestön käyttöön. Ja siellä se on niin kuin kaikista myöhemmäksi säilynyt. Minulla on pohjoissuomalainen yleismyssy. Tätä voi käyttää kaikkien pohjoissuomalaisten pukujen kanssa. Tämä on tämmöinen herttamallinen. Tässä on tämmöinen piippa tässä. Tämä on erilainen kuin tuo Leenan myssy, joka on pyöreä, reunainen, pikkunen. Ja sitten täällä on aivan se varsinainen rantalakeuden myssy on tuolla Virpiknuutisella. Ja se on tuommoinen kermanvalkoinen. Tassuttelepas Virpi tänne. Se on tuommoinen kermanvalkoinen ja siinä on hyvin koreat kirjonnat siinä, käännyppäs, no joo, vaikka se, no niin. Se on silkkilangoilla kirjottu, tuommoinen hyvin runsas. Tuo mallihan on Hailuodosta, että se on tähän otettu. Unohtuko Leena jotakin? No niin. Okei, no niin. Sitten näissä pitsimalleissa on Virpillä on nyt sulla visi Free Moody Clay, joka on semmoinen, ja minulla on tämmöinen floreenihuivi, tai siis tämä tykki, tämä on kaksi erilaista. Mutta sitten, tähän kuuluu myöskin tähän rantalakeuden pukuun, että jos minulla olisi tuo myssy, niin siihen olisi myöskin semmoinen aivan ohuesta pellavakankaasta liseerattu iso tykki, joka on tärkeätty ja liseerattu, että se on kyllä. Se on kaunis, mutta täytyy nyt katsoa, riittääkö näkö- ja sorminäppäryys sen tekemiseen. No sitten eihän sitä tällä lailla aina tepastella sitten hame päällä, että kun kotiin menee, niin mä nyt en häveliäisyys syystä viili alkaa riisua tässä, mutta minäpä näytän, minulla on tällä alushame myös. Tämä on pellava, että se on riittävän jäykkä ja se on aivan yhtä iso kuin tämä hamekin tässä päällä. Siis näissä aikaisemmin on käytettykin useita hameita päällekkäin, koska naisten alus, tai yleensäkin alushousuthan on hyvin myöhäinen keksikö. Nehän on tullut vasta talonpoikaisväestöön 1800-luvun lopussa, 1900-luvun alussa. Ja siksi, että talvella on tarjennut, niin hameita on sitten lisätty. Tämähän mullakin muuttui aivan erinäköiseksi tämä hame, kun mä pistin alushameen tänne. Nosti. Onko sulla Virpi? Sulla ei taida olla. Tässä
kesäkuussa kävin tuolla Limingassa jututtamassa näitä ihmisiä, jotka on ollut tuota tässä puun kehittämistyössä matkassa. Ja kun minä sinne Pirttiin menin tässä puvussa, niin minä esitin, että minulla on näin, nyt tämmöisen tein, ja minulla oli tämä punainen hame ja musta öljy. Niin siellä yksi rouva kysyi, että onko sulla se alushame. Mä vähän järkytyin, että heti näki, että ei ole alushametta. Ja tosiaan, kun minä tämän alushameen tein, niin kyllä mä huomasin, että se näkyy kyllä päällepäin. Se nousee tämä nousee aivan niin kuin eri lukemiin täällä takana, kun täällä on kaksi hametta päällekkäin. Nyt taisi tulla koko... nyt tuolla aulassahan on sillä rantalakeuden nukeella on valkoinen pellava, siis liinahuivi päässä. Ja tämä valkoinen huivihan on aina käyttökelpoinen. Semmoinen tuolla Nordiska museetissa on semmoinen piirros 1700-luvulta, jossa on hautajaisista kuva. Siinä ihmiset seisoo avoimen haudan ääressä ja niillä on kyllä on tämmöisiä painettuja essuja, tämän mallisia röijyjä ja kaikilla on valkoinen huivi päässä. Valkoinen on ollut semmoinen juhlaväri ja kirkkohuiviväri. Ja se on monesti voitu panna sitten tähän myssyn päälle. Eihän tämäkään hulluman näköinen, vai mitä tuumat? No niin, nyt pidetään 5 minuuttia olla myöhässä, mutta koitetaan varttitunnin tauko pitää ja sitten jatketaan kansantanssilla ja sitten näillä pukujen esittelyillä vielä kysymyksillä. Sopiiko semmoinen?